Moikka vaan kaikille, täällä Ranuboy ja tänään me pelataan taas Fortnitea. Ja tänään me tehdään Train Loot Only, eli siis junaluutti vaan haaste. Ja juna on siis nyt jossain täällä. En tiedä miksi mun kaveri laitti tommosen paikan. Mut joo. Eli vaan luuttia Trainiltä ja me saadaan ottaa medikittejä ja matskuja ja shieldeja ja niinku pyssyt junasta ja aseet junasta. Kun me ei saada otettua aseita eikä mitään. Ei yhtikäs mitään. Mutta no niin, joo. Mennään tästä tähän junalle. No niin, ja otetaan tosta noin mini-chestit. Kaverit viipyy jossain. Otetaan noin tosta, niin sitten voidaan ottaa tosta tommonen. Ja sitten makkaroinen chesti. En tiedä missä mun toinen kaveri on. En ole varma. Mun yksi kaveri on tuolla, se on vähän paha. Nyt on kyllä paha. No. No joo. Mut joo. Nyt tää chesti tästä, niin sit meikä lähtee vekee täältä. Noin 4 leveliä viime videosta. Tai no, en tiedä koska mä oon siis tehnyt toisenkin videon, en tiedä minkä mä eka julkaisen, niin mä nyt sanon näin, mutta voi olla, että se on eri tavalla, eli medkitti tosta. Ja kuten ei kun miksi. No meitsi alkaa nyt vähän lähteä täältä. Mä taidan droppaa tän mun jollekin kaverille, jos niillä ei nyt oo mitään, mut katsotaan. Missä siis? Toi mun yksi kaveri on ihan paikalla, en tiedä mitä tekee. Mutta joo. Kaoottista tämä kyllä on. Oho, tässä on tähtäys. No joo. En nyt tiedä mitä tässä sanoo, kun ei tässä ole paljon sanottavaa. Kauan mä voin tehdä tätä rytmiä. Kauan. Näköjään. Menossa. Taidan droppaa aseen. Varmaan. Ottaisiko mun kaveri tuon aseen? No niin, hyvä. Tiedän mitä mun toiselle kaverille tapahtui.
Se varmaan selviää jossain vaiheessa. Miten mulla on jo nyt täydet metallimatskut? Todella outoa. Niinku todella outoa. No joo. Tässä on yksi hyvä taktiikka, mitä mä ainakin käytän, että vaikka mulla olisi täynnä vaikka panokset tai jotain täynnä, vaikka panokset tai vaikka jotkut heltit tai mikäliä, niin mä en yleensä silti niinku laita pois niitä, mitä niitä sanoo, mä en yleensä laita pois niitä, niin mä en jätä ottamatta, koska sit sä XP:tä, niin tässä on sama. Kaksi samanlaista tyyppiä. Tää on merkitin. Kaveri on näköjään tulossa. Näköjään. Tulisi ottaa panokset. Vitsitä. Miksi mä alan ampuu niitä nyt? Panokset. Voi vitsi. Nyt. Mene hyvä. Onko tää jotain merkittiä tai jotain? Ei. No niin, mennään hakemaan kaveri. Kun me pelataan siis Trio Battle Royale. Jos te tahotte meidän pelaa rankedia, niin mistä räistää? Mistä? Tuolla! Miks täältä? Tappo. Headshotti! Oho. Headshotti, oho. Se on kyllä aikamoista. Mitä se laitti? Ai se. Taisi laittaa ton pois, kun siinä ihan ampuksiin. Siellä oli pelaaja. Kuka tää vettä on kaveri. Mene selästä päin. Pitsi, en taida mennä, kun siellä on 1000 tyyppää. Meillä on kaveri, kato. Oho, anteeksi. Anteeksi tosta. Kuka nyt täällä toskin rähistää? Tappo. Tai ei tappo. Knokki. Tai finish eli. Tappo. Kiva. Kiva tappo. Ottaa vähän shield-huumeja.
Bandage. Vitsi, onko se täältä tai tuolta toisaalta? Ei vitsi, tänne tulee medaljonkin tyyppä. Se on vähän paha. Me ei saada edes ottaa se luutti. Pitää vaan niinku tappaa se knokki. Helppoa vielä knokki. Ai vitsi tahtois, mutta ei saa ottaa. Hei, mitä mun kaveri tekee? No nyt se droppas se. No hyvä. Mutta kun ei saa ottaa. Tahtois kyllä niinku todella tahtois, mutta ei saa ottaa. Se on vähän paha. Hei, kuka otti se? Joku varasi sen. No en tiedä. En todellakaan. Mitä? Vaikka muut ei pelaa, niin mä pelaan rehtiä peliä. Miten mä osun? Tää on niin hyvä, kun mä oon yli 1000 kiloa tosta tyypistä. No en 1000. Ei vitsi, onko toi Mega Team Shadow? En mä tiedä. Mun kaveri jossain hintsivideossa. Tällä. Toi tyyppi siis. Tapo se kaveri. Eli Metal Mouth. Mä luulen, se oli Mega Team Shadow, se ei ollut. Ei ollutkaan. Jos sillä olisi nipun, niin me ollaan niin kuolleja. Mennään päälle. Mä menen ainakin päälle. Tulen ehkä päälle, mutta mä menen vetää luutit. En voi luutin, mutta mä menen vetää tosta. Anteeksi kontentista. Vitsi, joku ampuu mua ihan hirveästi. Joku ampuu mua ihan hirvittävän paljon. Nyt tää sarja tulta. Oh my god, siis oikeesti. Mitä ihmettä? Toi oli paha. Siis kuka veti mua selkään? Oliks toi medaljontyyppä täällä? Vitsi, mä sain jonkun sydänkohtauksen oikeesti. Mennään kattoo, jos täällä olisi jotain. Vaikka medaljon. Ei medaljonkin, vaan medkitti. Ei saa ottaa. Vitsi, kyllä tahtois ton pumpu, mutta ei saa ottaa. Se on paha. Se on oikeesti paha. Se on oikeesti niinku paha. Älä ottaa tosta mukaan tommosen Flowberry Fishin. Onks täällä mitään muuta? Nää on mun yksi kaveri. Ai se on tuolla. No meitsi alkaa vähän pikkuhiljaa lähteä täältä mestasta ennen kuin stormi tulee ja kaikkea kabalaa tapahtuu. Hazy Hillside. Joo. Vitsi tänne kaveri on niin huonosti, kun vitsi täällä kaikki tapahtuu. Ja mä tarkoitan kaikkaselle. Anteeksi, jos nyt on vähän huonoa kontenttia, kun tää Tää kamera on täällä ihan niinku huonosti, kun joku alkaa turlema siinä. Vaikka siitä ei saisi ottaa, niin joku siltäkin alkaa.
No kyllä täällä voi saada voito kai. Mut tää nyt niinku jotain. Vitsi nyt enemmän alueelle lähetään. Merkki vaikka. Punaiselle. Vitsi. Helppi oikeesti. Ei. Okei, täällä on pumppumies. Vitsi. Ei, tää oli mun tää oli välikuolema. Ei, no, se meni siitä. No joo, nähdään seuraavassa videossa, se olisi moikka!